Joo, hyvää päivää munkin puolesta kaikille. Mä oon todellakin Maarit Vuorenmaa ja erikoistutkijana ja tässä LAPE-hankkeessa kehittämässä pienten lasten tietopohjaa, mutta tänään nyt täällä puhumassa osallisuudesta. Ja mun on tarkoitus tässä mun puheenvuorossa tuoda sellaisella aika yleisellä tasolla erilaisia näkökulmia ja ehkä vähän kärjistettyjäkin ajatuksia liittyen erityisesti lasten ja nuorten osallisuuteen, mutta sitten pienesti myös tuohon vanhempien osallisuuteen. Mutta pääpaino on tosiaan tuossa lasten ja nuorten osallisuudessa. Mutta se, mitä tavallaan tuli jo tuossa Maria-Kaisankin puheenvuorossa mun mielestä, niin tavallaan tämä osallisuus, osallistuminen niin kuin käsitteenä, me kaikki tiedetään, että sehän on varsin sellainen moniulotteinen ja abstrakti. Ja jotenkin aina, jos lähdetään niin kuin miettimään, että me vahvistetaan ihan kenen tahansa osallisuutta, niin mun mielestä olisi tärkeää, että me jotenkin aina auki niin kuin puhuttaisiin se, että mistä on niin kuin kysymys, että mitä me täällä tarkoitetaan. Että se, että puhutaanko me, että päädytäänkö me, että se termi on osallisuus tai osallistuminen tai jotain muuta, niin ei ole mun mielestä sinänsä se oleellinen, vaan se, että niin kuin toimijoilla siinä on niin kuin se yhteinen ymmärrys siitä, että mistä me puhutaan. Että jos me ajatellaan, että me toivotaan, että osallisuus vahvistuu, niin mikä siis silloin vahvistuu ja mitä on ne käytännön toimenpiteet, millä voidaan mennä eteenpäin. Mutta noin niin kuin yleisesti ottaen se osallisuus on kuitenkin sitä tunnetta, että kuuluu johonkin, pystyy vaikuttamaan ja toisaalta myös ottaa vastuuta niistä seurauksista, niistä omista, mihin on ollut vaikuttamassa. Ja yleisesti liitetään sellaiseen oman elämän omistajuuteen. Ja nämä on tietenkin, koska aihe on hyvin laaja, moniulotteinen, abstrakti, niin on aika vaikea osoittaa niin esimerkiksi tutkimustuloksia, että voitaisiin jotenkin aivan aukottomasti osoittaa, että tämä asia johtaa tähän. Mutta yleisesti ottaen kyllä näyttäisi siltä, että tämä on niin kuin osallisuus, osallisuuden tunne on oleellinen asia ihmisten hyvinvoinnille ja terveydelle. Ja tavallaan joskus aina näkee kuvattavaa semmoisessa janana, jonka ikään kuin toisessa päässä on syrjäytyminen ja toisessa päässä sitten osallisuus. Ja se, mikä mun mielestä on myös tässä aika oleellista liittyen siis tähän niin kuin määrittelyyn, mutta myös se, että osallisuus ei ole niin kuin jotenkaan semmoinen universaali, tai kai se sellaistakin voi olla, mutta niin kuin se, että se toteutuu niin kuin eri tasoilla siinä, että olenko minä osallinen omassa elämässäni, entäs omien asioitteni käsittelyssä, vaikka palveluissa, yhteisiin asioihin vaikuttamisessa tai laajasti niin kuin ihan yhteiskunnallisella tasolla. Että mun mielestä kaikki tällaiset on tärkeitä niin kuin siinä kohtaa, kun lähdetään tekemään jotain kehittämistyötä, että puhutaan ne auki, mitä me meinataan ja mistä me niin kuin puhutaan. Mä oon ottanut tämmöisen Leena Turjan kuvan tähän. Oikeastaan tämä on tuolta jo muutaman vuoden takaa. Ja hän on tätä ajatellut niin kuin pienten lasten, alle kouluikäisten lasten niin kuin osallisuutta kuvaamaan, mutta mun mielestä olen omatoimisesti ajatellut, että minun mielestä tämä kyllä kuvaa niin kuin tietyllä tapaa ihan kenen tahansa osallisuutta ja tuo sitä monimuotoisuutta niin kuin esiin, mitä kaikkea tämä osallisuus on. Ja jos me puhutaan niin kuin lasten, nuorten osallisuudessa, niin tavallaan tuossa niin kuin tuo vasemmalla puolella oleva palkki tai nuoli ylöspäin tavallaan kuvaa sitä niin kuin valtasuhdeasiaa, että mitä pienemmästä lapsesta on kysymys, niin sitä tavallaan merkityksellisempi on niin kuin se valtasuhde siinä lapsen ja aikuisen välissä. Et pieni lapsi ei pysty niin kuin jotenkin, että minä nyt tiedän, että minulla on oikeus tähän tai tohon. Mutta toisaalta se sellainen tietynlainen valtasuhdehan on myös niin kuin aikuisten osallisuudessa. Että ainahan se, että paljonko on mahdollisuuksia, niin ei se niin kuin tavallaan kokonaan ikinä häivy. Sitten toisaalta tuossa on tuo yksityisyys, yhteisöllisyystaso, se on oikeastaan sitä, mitä kuvasin jo siinä edellisessä slaidissa, eli se osallisuus on ihan henkilökohtaisella tasolla, ja sitten toisaalta esimerkiksi tässä pienten lasten niin kuin aihepiirissä ajatellen, että niin kuin lasten keskinäinen esimerkiksi siellä varhaiskasvatuksessa, tai sitten toisaalta aikuisten ja lasten välillä, tai sitten laajemman yhteisön välillä. Mutta jälleen kerran mun mielestä tämä kuvaa ihan minkä ikäisten, minkä ryhmän tahansa osallisuutta. Ja sitten tavallaan tuo tieto, toiminta, tunnekokemus, eli tuo keskiosa jotenkin kuvaa niinku sitä osallisuuden
niin kuin moniulotteisuutta ja suhdetta, esimerkiksi nyt vaikka jos ajatellaan sitä terminologiaa osallisuus, osallistuminen, niin suomen kielessä ehkä se osallistuminen, sen sanan vaara on siinä, että se saattaa niin kuin johtaa ajatukset siihen, että tavallaan semmoinen konkreettinen läsnäolo, paikallaolo jossain tilanteessa olisi niin kuin se riittävä. Ja sitähän se ei tietenkään ole, koska se osallisuus on sinänsä paljon muutakin. Se on ideointia, suunnittelua, päätöksentekoa, toimeenpanoa ja myös sitä arviointia siitä, kun jotain muutoksia on tehty. Ja tämä tavallaan kaikki vasta yhdessä tekee sen niin kuin kokemuksen ja tunteen siitä osallisuudesta. Ja tavallaan se, että ulkopuoleltahan kukaan ei voi sanoa, että sinä tai sinä olet osallinen, vaan se on se pienen lapsen tai nuoren tai aikuisen oma kokemus siitä. No oikeastaan tästä, miksi sit osallisuus on tärkeä, puhui jo Marja-Kaisa, ja mä luulen, että ylipäätään tässä salissa läsnä olevat ei tarvitse niin kuin lähteä sinänsä perustelemaan, mutta toisaalta sen verran sanon tästä, että siinä on niin kuin monta puolta, että tavallaan meillä on velvollisuuskin, niin kuin ihan laillisten velvollisuuksien täyttäminen sen suhteen, että me vahvistetaan lasten ja nuorten osallisuutta, mutta toisaalta se on ihan taatusti myös niin kuin sitä, että kun me sitä vahvistetaan, niin ne palvelut, muut toiminnat paranee sen kautta, kun me saadaan se lasten ja nuorten näkökulma ja ääni paremmin kuuluville. Toisaalta se on myös niin kuin osa sitä, että jos me halutaan, että meillä tulevaisuudessa on aktiivisia kansalaisia sitten aikuisina, niin mitä nuoremmasta lapsesta se niin kuin tulee ikään kuin osaksi elämää, niin sitä todennäköisemminhän se tulee toteutua näin. Ja toisaalta myöskin niin kuin vielä se, että se on myös niin kuin osa sellaista kasvatuksellista varmaan toimintaa, joka kasvattaa toisaalta sitä itseluottamusta, mutta myöskin sitä niin kuin vastuuntuntoa siitä asioista. Mutta sitten toisaalta on aika paljon, niin kuin ainakin tuolla kirjallisuudessa pohditaan tätä niin kuin tavallaan lasten ja nuorten osallisuuden kaksijakoisuutta, että toisaalta, että mitä on ne asiat, missä se lapsi pitäisi nähdä osaavana ja pätevänä, ja milloin taas toisaalta niin kuin ajatellaan, että no lapsilla on oikeus huolettomaan lapsuuteen ja saada aikuisen hoivaa ja huolenpitoa, ettei hänen niin kuin tarvitse olla kaikesta niin kuin päättämässä. Ja tavallaan on niin kuin sellaiset niin kuin tyypilliset niin kuin mun mielestä kritiikkejä, mitä niin kuin kohdistetaan lasten osallisuuteen, on toisaalta se, että tällaista niin kuin ikään kuin lasta suojelevasta näkökulmasta, että lapsilta vaaditaan liikaa. No toisaalta sitten niin kuin myöskin vähän niin kuin ikään kuin aikuisen auktoriteettia suojelevaa, että lapsille pitäisi laittaa rajoja. Ja mun mielestä nämä kaikkihan on täysin totta, mutta että se, että mitä itse ajattelen ratkaisuna, on varmaan se, että nähtäisi osallisuus sieltä lapsen omista lähtökohdista käsin. Ja se, että se on niin kuin vuorovaikutuksellinen ilmiö, että ei se ole mikään niin kuin semmoinen temppu, joka annetaan tai otetaan pois tai vaaditaan. Tai se, että päästetään lapset osalliseksi, että se tarkoittaisi, että jotenkin kaikki, mitä he koskaan keksii toivoa, niin pitää noudattaa, eli että sitten lakattaisi kasvattamasta. Ja sitten se, että osallisuudessa erityisen oleellista on se, että sehän on aina vapaaehtoista. Eli lapsi, nuori tai aikuinen voi olla hyvin osallinen silloin, kun hän valitsee olla sen kummemmin osallistumatta johonkin toimintaan. No, mitä sitten niin tutkimusnäyttö kertoo siitä niin lasten ja nuorten osallisuuden toteutumisesta, niin oikeastaan varmaan sitä, että kyllä niin yleisesti ottaen kuitenkin osallisuus ja sen vahvistaminen nähdään niin tärkeänä ja sellaisena asiana, mitä halutaan tavoitella. Ja on paljon monenlaisia keinoja niin kehitetty, menetelmiä kehitetty, millä tukee sitä lasten ja nuorten osallisuutta. Niin kuin osana toimintaa, puhutaan nyt sitten varhaiskasvatuksesta, koulusta tai mistä tahansa tällaisesta toimintamuodosta. Mä en näihin sen kummemmin mene. Me tiedän, että tänään päivällä kai kuulemme sitten konkreettisempia käytännönläheisiä esimerkkejä, mutta esimerkiksi tällaiset hyvät käytännöt, sivu on varmaan monelle tuttu, on hyviä monia erilaisia kehitettyjä keinoja, millä sitä osallisuutta voidaan viedä, osallisuusmatoa ja vuosikelloa ja niin edelleen. Mutta sitten niin kuin toisaalta, kuitenkin niin kuin ainakin tutkimusnäytön perusteella, osallisuus turhan usein edelleen on näitä niin kuin tällaisia muodollisia osallisuustapahtumia.
Ja mä en tällä tarkoita millään muotoa sitä, että nämä mikään näistä niin kuin esimerkiksi äsken näytetyistä toimintamuodoista olisi huono, tai että sellaisia ei niin kuin pitäisi olla, vaan se ongelma ehkä tulee niin kuin siinä, että jos me ajatellaan, että kun meillä on tässä koulussa tällainen tai tällainen toimintamuoto, niin me on niin kuin tämä osallisuus sit siinä hoidettu. Että näinhän se ei ole. Ja niin kuin näyttäisi siltä, että edelleen se arki siellä palveluissa pyörii pitkälti aikuislähtöisenä. Tyypillinen tai ainakin aika tavallinen ongelma erityisesti nuorten kohdalla on siinä, että me aikuiset mielellä jotenkin määritellään se, että miten sitä osallisuutta pitää niin kuin toteuttaa, mikä on sellaista niin kuin oikeanlaista osallistumista vaikuttamiseen, mutta se ei sitten välttämättä olekaan niitä lasten ja nuorten miestä ollenkaan se juttu. Sitten toisaalta se voi olla niin, että nuorille erityisesti siis kouluikäisille annetaan niin kuin muodollinen mahdollisuus kyllä, että tässä on teille tällainen niin kuin joku osallisuusryhmä, tehkää jotain, mutta sitten tavallaan heitä ei sitten tueta ja auteta siinä eteenpäin. Ja niin kuin jotenkin se, että mitä nuoremmasta tietenkin lapsesta on kysymys, niin sitä enemmän se on sitä niin kuin tukien ja yhdessä tehden siinä vuorovaikutusprosessissa. No, paljon kritiikkiä tulee siihen, että tällaisissa erilaisissa osallisuusryhmissä, mitä ne sitten koskaan onkaan, niin on mukana vain niitä, joilla menee muutenkin hyvin. Eli tavallaan tällaisena niin kuin toimintamuotoina me hirveän huonosti ehkä tavoitetaan sitten niitä, joita niin kuin laajalla skaalalla kaikenlaisia lapsia ja nuoria. En nyt näitä sinänsä laita mihinkään tärkeysjärjestykseen, mutta silti ajattelen, että tämä viimeinen on mun mielestä semmoinen aika ikävä signaali lapsille ja nuorille, koska näitäkin on, että näkemyksiä kyllä kuunnellaan, mutta sitten siinä lopullisessa päätöksenteossa ne ei näy mitenkään. Että on näitä esimerkkejä, että on esimerkiksi yhdessä lapset kehittänyt, otettu niin kuin mukaan, että kehitetään vaikka päiväkodin piha-aluetta, mutta sitten tavallaan siinä päätöksentekovaiheessa ne kaikki lasten ideat pistetään romukoppaan ja niistä ei mikään tule näkyviin. Niin mun mielestä se on aika ikävä niin kuin meidän aikuisten antama malli siitä, että tällä tämä osallisuus täällä sitten toimii. Eli tärkeää olisi jotenkin se, että siinä kohtaa, kun mietitään sitä, niin kuin, vaikka nyt sitä päiväkodin piha-aluetta ja ketkä sitä lähtee suunnittelemaan, niin mietittäisiin myös ne niin kuin mahdollisuudet ja reunaehdot, että ikään kuin ei myöskään niin kuin laiteta ketään tekemään ja kehittämään semmoista, miten sitten oikeasti voida toteuttaa. Ja kuitenkin toisaalta kyllä ne pienet lapsetkin ymmärtää, että ei heidän kaikki ideat. Että sehän ei tarkoita sitä, että kaikki mitä he keksii ehdottaa, tulisi sitten käyttöön. No, tässä on oikeastaan tämä sama, mitä Maria-Kaisakin äsken sanoi, että tämmöinen Sier-niminen tutkija vuonna 2001 on sanonut, että muutos alkaa aikuisten asenteista ja tämä lienee niin kuin se ehkä kaikkein oleellisin asia tälläkin hetkellä tänä päivänä. Eli tavallaan ehkä ajankohtaista tässä niin kuin osallisuusasiassa on juuri se, että me päästäisiin niistä sellaista irrallisista osallisuustapahtumista siihen, että se tulisi osallisuuden kulttuuri. Että se tosiaan se toimintakulttuuri muuttuisi niin, että se kulttuuri sisältää niitä, kyllä niitä erilaisia tapahtumamuotoja, mutta niin kuin erityisesti tavallaan se on siinä arjessa olevaa toimintaa. Ja se jotenkin edellyttää kai meiltä aikuisilta sitä, että me oikeasti osattaisiin nähdä ne lapset ja nuoret kanssakehittäjinä, että meidän mielipiteet on yhtä tärkeitä luonnollisesti niin, että aikuiset kantaa tietynlaisen vastuun ja reunaehdot ja niin edelleen. Ja sitten toisaalta, että meidän pitäisi oppia sietämään sitä meidän omaa epävarmuutta ja semmoista ennakoimattomuutta, että kun me päästetään lapset ja nuoret sitten mukaan, niin ei me voida tietää enää, että sieltä tulee jotenkin semmoinen, mitä me on hahmoteltu mielessä, mutta sehän on tietenkin se ideakin, että näin me saadaan parempaa aikaiseksi. Ja toisaalta mä ajattelin, että se on sitä toimintakulttuuria, mutta sille täytyy niin kuin luoda jotain semmoista puitetta, rakennetta, jotta se oikeasti lähtee menemään. Ja mulla oli vielä muutama minuutti aikaa, niin mä sanon sen verran tästä vanhempien osallisuudesta, joka kuitenkin liippaa tietenkin tätä lasten ja nuorten hyvinvointia, eli ylipäätään kun puhutaan vanhempien osallisuudesta, tarkoitetaan tähän vanhemmuuteen liittyvää osallisuutta, ja siinä on ihan samat tasot kuin kaikessa muussakin, eli se jokapäiväinen arki, oman perheen asiat ja sitten ympäröivä yhteisö. On osoitettu, että
että osallisuus on aika moneen asiaan yhteydessä suotuisasti, ja varmasti nämä vaikutukset on niin kuin siis vastavuoroisia. Että mä oon poiminut tähän ihan tällaisella aika yleisellä tasolla osallisuutta vahvistavia ja osallisuutta heikentäviä tekijöitä. Ja tässä haluan niin kuin todeta sen erityisesti, että esimerkiksi nämä riittäväksi koetta, että kun vanhemmat kokee, että heillä on riittävät vaikuttamismahdollisuudet siellä oman lapsen palveluissa, niin se heijastuu positiivisesti myös siihen osallisuuden kokemukseen siellä omassa perheessä, ei pelkästään niin kuin tavallaan siinä palvelutilanteessa. Ja taas toisaalta niin kuin se, että hankaluudet vaikka saada apua tukea lähipiiriltä, niin on osoitettu, että heikentää myös niin kuin sitä osallisuuden kokemusta siellä palveluista, eli ne ei mene niin kuin pelkästään niin kuin tavallaan sillä samalla tasolla. Ja sitten se, minkä vielä haluan tästä nostaa, on noi vanhemman omaan lapsuuteen liittyvät tekijät, eli jonkun verran on tutkimusnäyttöä, että myös tämä osallisuus niin kuin näyttää siltä, että siellä lapsuudessa olevia hankaluuksia, ja esimerkiksi jos on itse vanhempi ollut koulukiusattu, niin se heijastuu siihen vanhemmuuteen niin, että kokee heikompaa osallisuutta. Ja tässä haluan niin kuin huomioida se, että tänäkin päivänä meillä on muun muassa paljon lapsia, joiden vanhemmat esimerkiksi on pitkäaikaistyöttömiä tai muuten kärsii, on taloudellisia vaikeuksia, jotain muita ongelmia, että me huomioitaisiin myös se, että erityisesti ne lapset pääsisi mukaan myös tähän osallisuuden kehittämiseen ja kasvamiseen siihen osallisuuteen, jotta se ei sitten kantaisi niitä ylisukupolvien heikompana osallisuutena taas sitten heidän omille lapsilleen ja niin edelleen. Nämä varmaan nämä diat jäät, jos te haluatte katsoa näitä, mitä olen kerännyt tähän jotain keinoja osallisuuden vahvistamiseen. Sen verran sanon vielä, että tavallaan myös niin kuin sitä vanhempien osallisuuden vahvistaminen siellä vaikka palvelutilanteissa, niin ihan samalla lailla kuin siellä lasten ja nuorten osalla, että siitä tulisi sellainen luonteva osa niin kuin kaikkea tekemistä. Ja toisaalta, että se olisi niin kuin itsestään selvää, että ne vanhemmat otetaan mukaan omaa lasta koskevaa päätöksentekoa aina, jollei sille ole todella niin kuin perusteltua syytä, että ei oteta. Ja se, että ei niin kuin odoteta sen vanhemman olevan se aloitteellinen osapuoli, koska nimenomaan silloin, jos vanhempi on niin kuin heikommin osallinen, niin häneltä puuttuu ehkä juuri ne voimavarat, millä olla aktiivinen. Kiitos.